Morjesta! Tervetuloa tutustumaan tällä videolla FT-Lightin LED-nauhoihin. On aika monta vaihtoehtoa tässä esillä, niin käydään vähän läpitte mitä kaikkea tässä on. Yleisesti FT-Lightin LED-nauhoista, eli semmosia, mikä koskee kaikkia näitä 12 ja 24 volttisia nauhoja. Meillä on aina pitkä 1,5 metrin kytkentäjohto LED-nauhan kummassakin päässä. Nämä perusnauhat on kaikki 5 metrin rullissa ja tosiaan saa helposti tehtyä vaikka 2 pätkää sitten, kun on valmiit päät kummassakin päässä. Lisäksi meillä on olemassa tämmöinen erittäin pätevä niin sanottu oikea punainen teippi eli 3M VHP-teippi, mikä aivan varmasti pysyy, jos kiinnityspinta vaan antaa sen siinä pysyä. Eli alumiiniprofiiliin kun asentaa, niin aivan varmasti pysyy siellä kiinni. Meillä on näitä niin sanottuja perusnauhoja. Käyttöjännite näissä on 12 tai 24 volttia. Löytyy eri tehoja. Eli tästä voi näyttää nyt ensin näistä volteista. Eli täältä löytyy sitten nauhassa aina lukee kumpaa käyttöjännitettä se on. Ja sitten itse asiassa meillä on täällä tämmöiset, tuossa näkyykin tämmöiset tarrat, mistä tämä asia myös selviää. 12 voltin nauhoista meiltä löytyy wattit 4,8 ja 9,6 wattia metrillä. Eli 4,8 wattia on tarkoitettu tämmöisiin tunnelmavalaistuksiin, terassin kaiteet, hyvä esimerkki, portaat, missä ei mitään hirveätä valotehoa tarvita. Monesti niitä himmennetään siitäkin vielä himpun verran. Valoteho niissä on 450 luumenta per metri. Ja puhutaan aina per metri nämä valonauhat. Ja 9,6 wattia metrillä, niin siinä rupeaa valoteho olemaan jo sitten yli 800 luumenta per metri, niin siitä oikeasti jo lähtee, kyllä se riittää juuri työtasollekin valaistukseen, mutta epäsuoria valaistuksia. Ja kaikki pakettiautomiehet tykkää käyttää sitä nauhaa esimerkiksi tuolla pakettiauton peräkompulassa, myös suosittua jossain veneissä ja tällä, että tuo 9,6, missä kuitenkin välillä vähän tarvii sitä valoa ja 12 voltin järjestelmä. Sitten 24 voltin nauhoista meiltä löytyy 6 wattinen ja 12 wattinen. Siinäkin valotehot on siinä 800 luumenta ja sitten 12 wattisessa löytyy 1300-1400 luumenta per metri. Et se rupeaa olemaan jo todella tehokas LED-nauha. Käytetään tosi paljon sitä 12 wattia metrillä niin tuolla keittiön työtasojen valaistuksessa esimerkiksi. 6 wattista meillä menee aika paljon esimerkkinä saunan alalauteet tai lauteiden tasolle, niin sinne laitetaan sitä 6 wattista aika usein ja sitä myös himmennetään, sittenkin valotehoa, se 800 luumenta on kuitenkin aika paljon. Ja sitten kun saunastakin tuossa puhuttiin ja terassista, niin nämä perusnauhat, kun nämä oli IP20-nauhoja, niin täältä löytyy myös sitten tämmöinen IP65 luokiteltu nauha kaikista näistä wateista ja volteista. Niin on IP20 ja IP65, eli tämä sitten soveltuu ulkokäyttöön, kosteisiin tiloihin. Just terassilla tosi paljon käytetään tätä ja se, mikä sauna mainittiinkin tuossa jo, niin tämmöinen IP-luokiteltu nauha. Sitten meiltä löytyy 24 voltin nauhoja. Itse asiassa nämä kaikki meidän erikoisnauhat on 24 volttisia. Tässä aloitetaan esittely COP-nauhasta. Sama juttu näissä kanssa, että täällä on piuhat solmussa. Pitkät asennusjohdot kummassakin nauhan päässä. Ja taas se 3M hyvä VHP-teippi, mikä varmasti pysyy. Koppinauha. Eli tarkoittaa tämmöistä yhtenäistä tai valojuovaa. Eli noissa perusnauhoissa pikkusen noit chipit näkyy, mutta tämä on aika tasainen valo jo tämä, että tästä löytyy wattit 6, 10 ja 14 ja taas puhutaan per metri. Niin näissä tehokkaimmissa on jopa 500 chippiä per metri, että se on todella tasainen tämä valoteho, mikä näissä on. Yhtä lailla pystyy, niin kuin nämä perusnauhatkin, katkaisemaan. Täällä on näitä katkaisukohtia merkitty. Tässä vaan tosi tarkka tämä katkaisu, ettei saa katkaista vinoon tätä, koska tosiaan näitä chippejä on tuolla niin tiiviisti. Ja sama juttu valotehoja, kun 6 wattinen siellä on
siellä on valoteho alle 500 luumenta, niin se on semmoiseen tunnelmavalaistukseen. 10 ja 14 on sitten tarkoitettu jo oikein valaistusta varten. Niin kuin keittiön työtasot. Sitten näillä tykätään tehdä, vaikka jos on käytävissä jotain valoja halutaan sinne kattoon laittaa, että missä tämä LED näkyy, niin tämä on erittäin tyylikäs semmoiseen, missä niin LED tulee, tai LED-lista tulee näkyviin. Eli profiiliahan me suositellaan näihin kaikkiin nauhoihin käytettäväksi. Sitten meillä on tämmöinen erikoisnauha nimeltä S-Type. Tässä on mahdollista, täällä on tämmöiset kolot, eli tosta kun vielä puukolla vähän avittaa, ottaa teippiä pois, niin tästä saa tehtyä erinäköisiä muotoja. Tämä taittuu jopa ihan 90 asteen kulmaan. Että pikkusen tämä teippi tässä tiukiskulmissa voi ahistaa, koska se on todellakin hyvä teippi ja paksu, niin sitten sitä kannattaa pikkusen kalvaa, jos tulee tiukkaa kulmaa. Mutta tällä saa tosiaan tehtyä esimerkiksi kaarevia muotoja tai sitten 90 kulman pystyy tekemään tällä, niin tästä meiltä löytyy tehot 6 wattia ja 12 wattia. CRIstä voisi puhua sen verran vielä, kun puhutaan koppinauhasta ja S-Type-nauhasta, että näissä on pikkusen parempi tuo värintoistokyky, mikä noissa perusnauhoissa, kun näissä on 83 ja 84, niin näissä sitten mennään yli 90 näissä S-Type- ja koppinauhoissa. Sitten lisää näitä erikoisnauhoja. Meiltä löytyy RGBV-nauha. Eli joskus oli ennen RGB-nauhaa, missä näkyy värit, mutta tässä on sitten mukana myös tuo valkoinen. Eli ja sitten saadaan semmoista kylmääkin valkoista, kun pistetään värejä vähän sekaisin, niin semmoinen cool whitekin sieltä löytyy. Eli nämä vaatii sitten aina jonkun ohjaimen, eli täällä on monta karvaa, 5 karvaa tässä, niin kun noi saa ihan suoraan perusnauhat muuntajan perään, niin tähän tarvitaan sitten jonkinnäköinen ohjain aina, että millä niitä värejä, vastaanotin ja ohjaimilla värejä saadaan säädeltyä. Sitten toinen erikoisnauha, mikä meiltä löytyy, CCT-nauha, eli värilämpötilaa säätävä LED-nauha. Eli täällä on mukana kylmä chippi ja lämmin chippi, eli kylmä ja lämmin LED. Ja niitä pystyy sitten sekoittelemaan ja pystyy lämpöisestä pistää sitten viileeseen ihan tuonne 6000 kelviiniin, eli oikeasti kylmä valkoinen, niin pystyy säätelemään nauhaa. Ja kolme karvaa on taas tässä, että tuossa oli 5 ja nämä vaatii sen vastaanottimen ja jonkun ohjaimen, millä näin sitten se säädellään. Löytyy semmoisia langattomia kaukosäätimiä esimerkiksi meidän valikoimista. Tuossa oli noin 12 ja 24 voltin LED-nauhat. Sitten täältä meiltä löytyy vielä tämmönen erittäin helposti kytkettävä nauha, mikä ei muuntajia tarvi, eli 230V LED-nauha. Kaikissa yksinkertaisuudessaan vaan töpseli seinään, niin valo palaa. Valikoimasta meiltä löytyy tätä 7 wattia metrillä olevaa LED-nauhaa, 10 ja 50 metrit kiepit näistä. Ja se käy semmoiseen terassin kaiteiden valaisuun, käytetään tätä kevyt työmaavalaisu. Se on kulkuvalo, puhutaan niin kuin ehkä kulkuvalosta enemmänkin tämä 7 wattia metrillä. Tämä on katkaistavista metrin välein. Meillä tulee mukana siinä paketissa päätetulppa ja sitten jos tarvii mutka tehdä, niin siellä löytyy myös mutkapala sitten, että sillä voi katkaista ja jatkaa. Sitten sieltä löytyy vielä meillä tämmönen vähän isompi kela. Pysy pöytä vielä pystyssä. Eli sitten on 12 wattia metrillä, puhutaan oikein tehokkaasta, 2000 luumenta per metri, 230V-nauha, sama juttu, töpseli seinään. Niin tämä on tarkoitettu oikein työvalojen valaistukseen, työtilojen valaistukseen. Eli puhutaan työvalosta, tässä on renkaat, on vetokahva, millä saa kuskattua, tämä himpun verran painaa jo kuitenkin. Niin tämä on niin oikeasti työvaloksi tarkoitettu. Löytyy 50 ja 25 metriset tämmöiset kelat. Että tässä lyhyesti nauhoista tällä erää ja ei muuta kuin nauhakaupoille. Moro!